Tommi, hei, kamera käy. Tervetuloa DPC-klinikalle videopointin seuraavan osaan. Nyt on käyty Savonlinnassa koulussa ja opittu juttuja yhtä sun toista. Käydään pedemmälle katsoa, että mitä on opittu. No niin, ensimmäinen vaihe koulussa käyty selän hieronta. Tässä meillä potilas. Laitetaan ensin vähän rasvaa käteen. Sitten tästä näin vähän levitellään sitä kroppaa. Ja aloitetaan itse hieronta. Selässähän meillä on paljon isoja tärkeitä lihaksia. Muutama mainitakseni. Leveä selkälihas nimeltään latissimus dorsi. Tässä näin. Seuraava iso lihas, trapezius, menee täällä näin. Ja monia muita. Ja loppu terveisinä avajaistarjous maalis-huhtikuun ajan 5x45 minuuttia hierontaa alkaen 75€. Halpaa kuin saippua. Nähdään ensi jaksossa.